Kovempaa. Nyt ollaan jännän äärellä. Todella isosti mielipiteitä jakanut laji. Paljon kuuluu kommentteja puolesta, paljon kuuluu vastaan. Mä oon ammattilaisvauva-ottelija Valtteri Hakkinen. Mun on tarkoitus tehdä kulttuurimatka erilaisiin kamppailulajeihin, mitä Suomesta löytyy. Ja tosiaan tänään tutustutaan semmoisen lajiin kuin Systema. Oma mielipide on kans vähän kaksijakoinen, mitä on YouTubesta päässyt videoita kattelee. Osa on ihan ok legit-tekniikoita varmasti jokseenkin ja osa on sitten vähän vähemmän legit-tekniikoita. Mutta on hieno päästä nyt Suomessa lajia isosti esille, tuonutta kaveria haastattelemaan ja heidän treeneihin, niin ehkä päästään vähän syvemmälle siihen, että mistä tässä lajissa on oikein kyse. Tupi. Nyt ollaan saavuttu Helsinkiin Myllypuroon, liikuntakeskus Myllyyn. Ja me tutustutaan tänään semmoisen lajiin kuin Systema. Tosi mielenkiintoinen laji. Mä oon kuullut kommentteja laidasta laitaan. Jotkut puhuu puolesta, jotkut puhuu vastaan. Ja meillä on nyt lajin kokenut edustaja Joonatan kertomassa tästä vähän tarkemmin. Joonatan, mistä tästä lajista on kyse? Systema. Eli tää on aika lailla täysin erilainen kuin monet muut lajit. Meillä ei ole minkäänlaisia vyöarvoja, meillä ei ole minkäänlaisia valmiita liikesarjoja ja tällaisia, vaan perustuu muutamaan periaatteeseen. Meillä on rentous, hengitys, luonnollinen liike ja hyvä ryhti, minkä pohjalta kaikki rakennetaan. Tätä voisi ajatella myös, että ei ole pelkästään taistelulaji, vaan tämä on systeemi, mitä sä elät. Et millä tavalla sä nousit ylös ja millä tavalla sä kannat itsesi, millä tavalla sä hengität, millä tavalla sä liikut. Tää on jokapäiväinen juttu. Et kun sä tulet tänne salille, sä tulet hakemaan eväät ja sä syöt ne eväät salin ulkopuolelta. Joo, että tää voisi sanoa, että tää on tietynlainen elämän filosofiakin, mitä tietyllä lailla eletään. Kyllä vain, kyllä vain. Joo. Onko tää kuinka pitkään tää laji on ollut olemassa? Onko tää minkälaiset juuret tällaiset? No, tää on ikivanha laji, mutta nykymuotoissa tää meidän koulukunta tuli nykymuotoissa meidän tämän lajin perustaja Mika Ryökkön puolesta. Tämä on alun perin sotilaille ja tarkoituksena on pystyä kehittämään sotilasta päivästä toiseen, mutta niin, että se ei ole loukannut kuitenkaan, että pystyy seuraavan päivän lähteä sotakentälle, jos tarve vaatii. Siellä on Mikaelilla oli omat sellaiset koulut, missä oli tietynlaista asteita. Se viimeinen aste oli sellainen, mitä ei siviilille opeteta ollenkaan. Se on valtion salaisuus yhä, tietyt asiat. Joo. No mitäs sitten, mä YouTubesta katsoin jotakin pätkiä, siellä oli mielenkiintoisia, osa oli ehkä vähän enemmän semmoisia, mitä allekirjoitan, osa vähän ristiriitaisia. Yhdessä jaksossa pätkässä mä näin, että semmoinen iso kaveri liikutti pelkällä mahalla, heti jengiä maahan, niin onko tää se Systeman ydin vai onko tää joku tämmönen klippi jotenkin, että mikä siinä on idea? Joo, nämä on monesti väärin ymmärretty juttu. Se on vähän silleen, jos mä katsoisin vaikka nyrkkeilijä ja se hyppii naruista, mä alan nauraa, että eihän tuo vittu tappelu nähnytkään. Se on aina tiettyjä asioita, mitä halutaan tehdä ja just katsotaan vaikka, että joku kaveri tulee ja sä voit sanoa, että eihän kukaan hyökkää tolleen, mutta ei se ole se pointti. Joo. Vaan se on spesifistinen juttu siinä harjoituksessa, mitä halutaan kehittää. Joo. No, tosi mielenkiintoista kuulostaa. Mennään katsomaan itse treeneihin syvemmälle, että mikä tässä on homman nimi. Rock and roll. Yes. Tää on kulttuurimatka kamppailulajien ytimeen. Ihmiset on kamppaillut aina ja se on vahvistanut meitä. Kuinka käy, jos me unohdetaan tää? Mielenterveysongelmat on lähtenyt räjähdysmäiseen kasvuun ja mä oon itekin kärsinyt niistä. Mutta kamppailusalit on ollut mulle aina turvallinen paikka purkaa paineita, vahvistaa kehoa ja mieltä. Ja mä oon huomannut, että näistä taidoista on hyötyä muillakin elämän osa-alueilla. Mä toivon, että tämän sarjan kautta sä löytäisit sulle sopivan kamppailulajin. Ja tää onkin mun kutsu sulle soturin polulle. Mutta meikäläinen on Hakkisen Valtteri. Mä oon ammattilaisvapaa-ottelija. Ja mä oon nyt tehnyt tämmösen YouTube-sarjan, missä tutustun tämmöisiin vähän erilaisiin kamppailulajeihin, vähän ehkä tuntemattomampiin, mitä meillä täällä Suomessa löytyy. Mun puolesta olkaa vaan rennosti ja keskitytään siihen tekemiseen, millä lailla normaalistikin reenaat. Mä annan tälle mestarille puheenvuoron. Niin. Joo. Aloitellaan hengitysharjoittelulla. Mennään lattialle makaamaan. Kädet siihen sivulle. Koittaa hengittää alaspäin kohti vatsaa. Keuhkojen alaosassa on
eniten keuhkomassaa ja sillä on eniten keuhkorakkuloita, eniten happea pääsee verenkiertoon sitä kautta. Ja nyt koita löytää sellainen volyymi, että missä kohtaa sun keho alkaa jännittyä, kun sä hengität sisään. Ja jätä just se hengitys sellaiseen kohtaan, ettei tule mitään jännityksiä yhtään minnekään. Hyvä. Sitten aletaan vähän käytöttää meidän kehoa. Tää jännitys-rentoutusharjoituksia. Hengitys alkaa, hengitys loppuu, jännitys on loppunut ja toisinpäin. Todellinen tilanne tulee. Keho menee stressitilaa, samaan paikkaan tulee jännityksiä. Jaa, hyvä olla. Jeesus. Tosi mielenkiintoista. Hyvä fiilis, tulee pääsee vähän liikkumaan ja hengittelee samaan aikaan. Nyt on äärimmäisen tärkeää, kun silloin kun tulee painetta, se toimii vähän niin kuin sellainen kuin ilmansäkkinät. Se tulee sen verran ilmaa ulos, mitä tulee työntöön. Ja samalla kun ilmaa tulee ulos, syvät vatsan lihakset aktivoituu ja luo suojaa tänne vatsalle. Näin, lämmitellään pikkusen. Tuli mielenkiintoisen näköinen tekniikka. Katsotaan. Meikäläisen vatsa ottaa vastaan. Kyllä se kestää. Oikein hyvä. Siinä paineltiin vähän vatsaan tuonne, saada sisuskalvoihin vähän verenkiertoa ja tommoista. Mielenkiintoinen tekniikka. Sitten kunnallisasentoon. Laitatte niihin paikkoihin, missä tuntuu hyvä paikka, niin sinne on myös hyvä lyödä. Mä haluan asettaa kädet sellaiseen paikkaan, missä ne istuu. Ja sellaisia paikkoja me halutaan lyödä kanssa. Joo. Sopit käsittelemään kipua ja hengittää sen pois. Joo. Mielenkiintoista. Testataan. Mä olen tämmöstä reenannut. Mielenkiintoista. Mitä täällä vielä tulee? Nyt lähtökohtaisesti ei lähdetä koittaa vahingoittaa kaveria ja lähdetään pienestä isompaa kohti. Nyt kaveri on sillä tavalla, että lantio on pehmeä, jos tähän tulee jotain, se lantio joustaa. Mun tehtävä on mahdollisimman rento. Antaa lyöntejä erilaisista kulmista. Näin. Aloittakaa easy. Joo, ei koittais vahingoittaa kaveri, vaan kevyitä pusuja ja kaveri pitää lantion rentona, että se pystyy joustaa. Rento keho, rento mieli on nopea mieli. Ja tässä on varmasti ihan hyvä harjoite siinä mielessä harjoitella, että kuinka se lähtee se lyönti rennosti ja kuinka saat vastaan rennosti. Ja ennen kaikkea katsot, sopit lyömään lattiasta. Joo. Sä tarvii lantioa tai mitään tällaista. Ihan rentona eri paikkaan kroppaa. Noin. Kyllä tuntuu lyöni. Se on ihan voima. Se on tavallaan niin käsi lähtee ensin, sit kyynärpää. Joo, ja mun on tarkoitus alkaa rentona. Mä en jää yhtään. Joo, mutta pitää nimenomaan lantio rentona, että se joustaa. Joo. Loistavaa. Eli polkiasennusta, rentoja lyönteitä. Voidaan miettiä olkapää, kyynärpää, käsi. Ruoskamaisesti. Tosi hyviä niin kuin harjoituksia varmasti tuohon rentouteen ja rentona pitämiseen. Koska tottahan se on niin kuin nyrkkeilystä. Mitä enemmän sä lähdet jännittämään, mitä tiukempina sä pidät sun hartioita, niin se on kaikki siitä rentoudesta ja sitä kautta nopeudesta lyönneistä pois. Katsotaan miten kanssa ottaa vastaan. Tehdäänkö kumipäin ensin? Onko ok? Joo. Aivan kroppaa messi. Joo. Vai vähän niin sille, että se handoo sellainen, kun se vaan ruoskamista vaan lähettää. Joo. Joo. Hyvä. Joo. Vaikuttaako miltä? Parempi koko ajan. Joo. Mitä enemmän sä pääset rentouteen, Joo. paremmat muuta. Joo. Iskikö sä mulle kanssa? Tavallaan niin kuin, jos tulee tällä tavalla, niin mun voima menee tohon suuntaan, lyönti tulee tähän suuntaan. Niin, että se vähän niinku purkaantuu tai se ei tuu sinne. Joo, mä haluan tän linjan nimenomaan. Niin, niin se, joo.
Kyllä siinä apsit on testis. Kyllä vähän niinku saa puuskutella. Seuraavaksi tässä koittaa vähän rakentaa sitä kaveria, ei lähdetä satuttaa heti, vaan pikkuhiljaa nostaa sitä tempoa ylöspäin. Ja kun kaveri tuntuu siltä, että that's it, toi liian kova lyönti ja nyt joutuu vähän käsittelemään asiaa askel taaksepäin. Vähän hengitellään, vähän liikutellaan kroppaa. Koitetaan se pelko pois ja taas askel eteenpäin ja ottaa lyöntejä vastaan. Mä haluan pysyä rentona tässä. Ja mä enemmänkin mietin, että mä haluan rentouttaa sitä mun kaveria. Se tämmönen lyönti, vaan enemmän sellainen niinku rento, mikä ei anna mitään sellaista uhkakuvaa. Jos mun liike on sellaista rentoa, pehmeätä, eletöntä, nimenomaan luonnollinen liike, silloin ei tule mitään suojamuuria päälle. Ja se on se pointti. Hyvä. Loistavaa. Tästä tulee varmaan myös resilienssiä tietyllä lailla. Että... Tulee. Sä opit hyväksyä tämän asian. Joo. Se on hirveän tärkeää. Joo. Mutta tärkeä on myös nostaa pikkuhiljaista tasoa. Mä en halua niinku satuttaa mun kaveria. Mä haluan rakentaa sitä. Mä haluan hyvän asennon. Kaikki raajat pehmenee sen jälkeen. Mä voin antaa sellaisia pehmeitä iskuja. Huomaat, että toi välittömästi. Joo. Toi taas on sellainen, ei niin paljon suojamuuri päälle. Joo. Tosi hyvä. Ylös, hengitä. Joo, kyllä se ihan hyvin tyhjä. Malleja tulee. No vielä. Varmasti. Joo. Mä vähän törmään pikkusen sun kehon jännitykseen tällä hetkellä. Joo. Se on hyvä lyönti, sattuu, en mä sitä sano. Mutta sä haluat nimenomaan siirtää energiaa eri tavalla. Se on vähän niin kuin ballistinen lyönti. Sen sijaan, että se tulee sellainen blunt forceina tavallaan niin kuin tää niin tulee pintaa, eiks niin? Se on tehokas lyönti, ihan vitun tehokas lyönti, ei mitään siitä pois. Mä halutaan tavallaan, että se niinku ballistinen, se meni sisälle, eiks niin? Onko ei se työntävä kuitenkin? Se ei ole sitä, vaan mietin niinku asia tälleen, valkoinen biljardipallo osuu mustaan palloon ja musta jatkaa matkaa. Samalla tavalla. Valkoinen pallo, musta jatkaa matkaa. Tää on sun valkoinen pallo, tää on musta. Oho! No mielikuvat on aika vähän semmoista. Okei, nyt ottaa kolmiomalli. Jokainen pääsee lyömään. Me ei halua tällaista niinku liian sellaista teknistä tai aikaa vievää. Vaan halutaan lyödä enemmänkin yhdellä iskulla kahta ihmistä. Sori. Ei tarvii olla ihan niin kovia lyöntejä. Joo, sori. Jani, en tiedä kummin kostat. Oi, toi enää. Tuut sai mukaan. Jos vedetään ihan reilusti alaspäin. Pointti on just tavallaan se, että välttämättä jos on useampi tyyppi vastassa, meillä ei ole aikaa siihen, että mä aletaan ottaa yhtä tyyppiä ja taas toista tyyppiä. Mä halutaan, että se on yksi isku, joka jatkuu yhdestä toiseen äijään. Ja jos se ensimmäinen lyönti on jännittynyt, mun on vaikea jatkaa seuraavaa henkilöä. Eli sama pilispallo-ideologi tietysti. Joo, ja se voi sanoa tästä Huomioon tähän täällä lataa eteen näin ja näin. Niin. Joo. toinen keskivyys. Ylös. Ei mitään. Joo. Ei mitään. Niin kun tuommoinen löysä palleja kun tulee, niin se kyllä täräyttää.
vedetään alaspäin. Joo. Ja siis, kuinka se on rentoa, tiiätsä, niinku, tässä rentoa. Oota silleen että se on... Mitä se oli? Loistavaa. Ei, mutta loistavaa. Se oli hyvä. Se oli parasta. Joo. Tuolla se pitää olla. Siis se pitää jatkuu sen enemmän. Ja mitä enemmän jännittää, tai mitä enemmän niinku kehon sellaa, että se niinku jännittyy siitä, kun se tulee se lyönti, sen pahempi se on. Mutta eikö mä näkisin sen silloin, että jos mä jännitän näin, niin eikö siinä ole helpompi ottaa vastaan? Ei. Se satkoo, se tulee niinku pallo tuolla, se aukeaa täällä sisällä, se kipuu täällä. Joo. Et se, jos sä voit lyödä mua, niin mä vähän jännitän tällä. Mä jään tähän ja sen merkään. Se on suoraan palloa. Ota vähän alas. Noin alemmas. Kyllä mä ihan aikaa pistän suoraan. Joo. Tähän rikkoo. Mitä sä teet? No, nyt. Lyö kunnolla. Kovempaa. Tää hengittämällä tehdään tällainen paljon. Vielä varmaan lähtee. Vielä. Joo. Jotenkin sellainen mielikuva, että mitä rennompi olisi, että elää siis enemmän puhdistaa sitä. Joo. Mä halutaan nimenomaan, että keho pysyy vapaana ja elää. Myös silleen, että se jää tämmöistä sisälle. Mä jännitän, että silleen rikottaa. Sen jännittämisellä ei pääse niin karkuun, ei piiloon. Joo. Tosi jännä. Niin. Tää on kiva erilainen. Niin sä lyöt, ei siinä mitään. Joo. Ota ruoskalyönnit seuraavaksi. Ruoskalyönti seuraavaksi. Meni kyllä ihan kunnolla tossa ilman pialle ja tosi jotenkin semmonen erilainen filosofia, mitä on opetettu, että nyrkki tulee vatsaan, vähän jännitä, onhan siinäkin se, että puhaltaa ulos ja näin, mutta se, että se pitää sit ihan rentona koko lyönnin ajan, että aika hyviä iskuja annan kaverille ja ei sillä hirveästikään ilmekään värähtynyt, että mielenkiintoinen. Ei voi tiedä mitä muuta sanoa. Tosi jännä. Opetetaan 3 ryhmiä, vaikka on 2 pädiä per ryhmä. Tää on lätäri päällä. Onko tää niinku avari? Tää on niinku avari. Saa käyttää. Lähteekö teitä lyönti mistä? Onko se tässä normaalisti? Vähän riippuu, mutta kädet jossain tässä. Vähän riippuu. Me ei haluta mennä tällaiseen asentoon, mikä on tavallaan, siis sä tunnet, kun kehon sisällä tapahtuu jotain näin. Eikö niin? Se on vähän niinku se valmistuu jo pikkuisen. Joo, ainakin. Sano milloin sut jännittää. Nyt. Niin. Mikä ukko vielä? Se jännittää. Niin, tästä. Ei oo tarkoitus edes näyttää niinku. Niin. Ei oo tarkoitus ruveta ottelemaan eikä tarkoitus. Ja sit lähtökohtaisesti me ihmiset kaiken aikaa peilataan toisiamme. Et jos sä meet vähän tämmöiseen, niin se aiheuttaa niinku peilisolun kautta. Et se, että jos sä paremmin saat piilottaa rennosti, niin niinku pikkuhiljaa päästä filosofiaan kiinni. Tässä on paljon tämmöisiä mielenkiintoisia elementtejä, mitä pystyisi ottaa omaan peliin, mutta sitten vaatii paljon niinku toistoja harjoittelua, että sitä saa ajettua. Nimenomaan tämä, mistä mä äsken mainitsin, että se rentous ja elettömyys, että semmonenhan on kaikkein vaarallinen, mikä ei näytä miltä. Yhtäkkiä kun niin säkin on maassa tyylisesti. Bruce Lee, mitä Maunulla kuitenkin sanoi ykkösjaksossa, niin siellä on paljon opittavaa. Eli tää 1-10 ottaa askel eteen, aloitetaan aina oikealla kädellä, lyödään 1 kerta, askel taakse. 2 kertaa, askel taakse. 3 kertaa, askel taakse. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sitten tullaan takaisin alas. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1, niin edespäin. Pointtiko se mun pari asiaa? Sä opit näkemään ja lukemaan ihmisestä, minun saa kohdella kerran, 2 tai useamman kerran, plus sä opit lyömään silloin kun sua lyödään. Sä opit hyväksyä sen lyönnin, mistä äsken puhuttiin. 1, 2,
3, 4. 10. Nyt alkaa huomaa se rentouden. Aluksi vähän jäykistä, mutta pikkuhiljaa alkaa niinku tottua ottaa, kun pitää rentona. Alkaa muodostua. Hyvä. Nyt on hyvä. Se on hyvä. Mahtavaa. Tosi uutta ja paljon niinku sulateltavaa tietyllä lailla. Ja paljon allekirjoita, tosi hyviä juttuja, mutta sitten nimenomaan, että mitenkä se niinku, jos se veisi kehää, niin jotenkin vaikea sille, että sä oot ihan tiedätkö tällä lailla. Et siinä on kuitenkin, kun se kaveri painostaa, sun pitää olla vähän silleen, kun sä tiedät, että siellä. Conor McGregor, kun aloitti MMA:n UFC:ssä, kuka opetti sitä? Ido Portal. Ja se opetti sille systeeman harjoitteita. Ja jos haluat nähdä joku tyyppi, joka käytti systeeman juttuja kehässä, Conor McGregor. No mutta Conor McGregorilla oli kyllä se tietynlainen rentous ja pelisilmä ja siis semmonen niinku, miten se sitä flow is smooth ja smooth is fast, vai mitenkä se menee niin. Se on just mitä me halutaan systeemassa. Hyvä asento, rinnut, kädet, kaikki. Niin. Jotenkin paljon sulateltua siis. Pitää vaan niinku mietiskellä tällä lailla. On niinku tosi mielenkiintoinen. Okei, jengi, kaikki tänne näin. Älkää lyökö päähän, kroppaansa laittaa pommeja, mitään hätää. Kannattaa liikkua ja hengittää, muuten se tekee kipeätä. Ja pysytään läjässä. Okei, ja lähtee. Tiivistäkää! Ja lattialle selälleen hengittelee. Siinä on aika monen systeemä moshpitti, jos näin voi sanoa. Sitten systeemavenyttelyt loppui. Jännä nähdä, että kaikki tekniikat on ollut vähän erikoisia, semmosia mihin on tottunut, niin minkälaiset on sitten loppuhieronnat ja venyttelyt. Sama juttu. Nyt askel hallitusti just noin. Äijässä on voimaa. Hyvä. Loppuun asti. Hienosti. Tosi hyvä. Voi hengittää rauhallisesti liikkuu. Voit mennä kyljelles. Voit kääntyä ympäri kokonaan. Just noin. Hyvä. Löytyy niitä sweet spotteja, jos olet kuullut tehnyt sinne. Tapoja koetaan edellä. Saanko kysyä, että kuinka pitkään sä oot harrastanut tätä lajia? 21 vuotta. 21 vuotta. Se oli lyhyt ja ytimekäs. Se on aina Janin läppä lyhyttä ja ytimekästä. Joo. Onko sä tullut suoraan tähän lajiin vai? Ei, brasiliutsu ennen ja judo sitä. Okei. Mikä on ollut siinä mullistava suora sulle lajin Se kun Johnny, eka kerran Johnny meni seinään vastaan ja anna tulla ja mä paukutin siihen, että se vaan. Sen jälkeen se sai itse takaisin niin puolustaa. Niin kun mä lähdin tulee, niin se mä paukutin tuonne korkkuun ja mä olin että mä anna olla. Okei, joo. Tuli sellainen, että tässä on jotakin. Joo. Tosi kiva päivän päätös kyllä rentouttaa ja kiva, että käy vieraita salilla. Tervetuloa. Ja tämähän ei ole silleen kehälaji varsinaisesti, että varmaan siinä mielessä niin poikkeava muista. Siinä aluksi oli vähän jäykkyyttä, mutta sitten kun ei yrittänyt ja näytti, että tälleen vaan. Sitten se upposikin sinne. Kokonaan uusi filosofia. Kyllä mä sanon, että nimenomaan tää paljon pureskeltavaa ja paljon allekirjoitankin juttuja. Nimenomaan se rento mieli, että on se niin kuin elämässä muussakin. Että mitä rennompaa sulla on, niin on se elämän paljon mukavampaa ja tällä lailla. Ja se kehokin toimii paljon paremmin. Että oikein positiivinen kokemus ja toivon, että pääsee joku kerta toisenkin kerran tänne vielä jumppaille teidän kanssa. Mitä tänään otettiin aika paljon lyöntipainotteista, mutta tähän systeemaan kuuluu ilmeisesti myös puukkohyökkäyksiä ja painia ja tällä lailla. Joo, meillä on painia, meillä on improvisoidut aseet, niin kuin takit tai kynät tai kepit tai mitä tahansa ketjut. Meillä on lapioita ja meillä on ruoskia.
Meillä on kaikkia välineitä siis ihan valtavasti ja se just tässä onkin tässä lajissa se ihmeellinen ja uskomaton juttu, että siis tää on niin pohjaton kuilu. Tää on niin paljon opittavaa, niin paljon erilaisia asioita. Mutta joka reenissä on sama juttu. Hengitys, ryhti, luonnollinen liike ja rentous. Sitä me haetaan ja välineet vaan vaihtuu. Joo. No nuo on mun mielestä ne pääpilarit ylipäätään kaikessa. Hengitys, ryhti, rentous ja mikäs tää neljäs on? Luonnollinen liike. Luonnollinen liike. Niin ne on kyllä ne, minkä mä täysin allekirjoitan. Ja sitten toinen, mistä mä tykkään tästä Systemassa, että tässä reenataan matalilla sykkeillä, paljon hyviä toistoja. Ja tämä on se, mitä mä haluan tuoda myös muihinkin kamppailu-urheiluihin. Kun tosi paljon on semmoista vanhan liiton mentaliteettia, että mitä kovempaa sä verrat, sen parempi sä oot. Mutta todellisuudessa sen kovemmat stressit sulla on, sen enemmän sulla on jäykkyyksiä kehossa, sen huonompia toistoja sä teet sinne sun hermostoon. Et se, mitä mä tosi paljon tykkäsin tästä Systemassa, on se rentous ja hengityksen kanssa. Me tehdään hyviä toistoja plakkariin, pidetään se rentous. Et sitten kun meillä on oikeasti se painetilanne, niin me ollaan simuloitu, että me osataan pysyä siinä rentona. Ja Joonatani voi olla yhteydessä, jos laji kiinnostaa ja ilmaiseksi saa tulla testaamaan ja alkeiskurssit 3 kertaa viikossa, siis vuodessa. Ja tosiaan laittakaa kommenttikenttää, mitä tykkäsitte. Haluatteko ehkä part 2, missä on vähän erilaiset treenit. Tääkin oli vaan pieni otanta tosi isosta filosofiasta ja treenisuunnasta. Että kiinnostaisiko toinen jakso mahdollisesti. Ja jos jotakin muuta nousee mieleen, niin laittakaa kommenttikenttää ja laittakaa tykkäyksiä ja kanavajakoon. Onko Joonatanilla vielä jotain loppusanoja seuraajille? Ei mitään, hei, iso kiitos, että teet tätä. Tuo on upeeta, että sä niin avoimin mielin niin käyt näitä lajeja läpi ja tuotiin esille. Joo. Ihan mahtavaa, iso kiitos. Iso kiitos sulle. Nyt on Systemarheenit takana ja täytyy sanoa, että itseäni toistain, että todella mielenkiintoinen laji. Toki mulla on vaan yhdet treenit takana, ei ole sen syvempää tietämystä vieläkään, mutta näiden yksien treenien jälkeen se, mitä mä tykkään Systemassa tietyllä lailla, on se rentous ja fiksu treenaaminen, mikä sopii varmaan oikeastaan kaikkiin kamppailulajeihin. Päästetään sitä väkisin purtamisesta irti, koska elämä on muutenkin tosi raskasta, sä aina vedät täysillä. Siksi mä kutsun sut jatkamaan tätä soturin polkua.